Ei mulla kyllä jäänyt mitään. No, ei mulla jäänyt hampaakolla, paitsi se, että mä sanoin, että mä uskon itteen. Se oli ensimmäinen, kun mä ajattelin, että itse menet silleen, se on nyt todellakaan. Siis mulla on todella huono itsetunto oikeesti. Mutta ei oikeastaan muuta. Ainakaan vielä. Voi olla, että sit, kun sen kuulee, niin ajattelee, että voi hyvä Jumala. Niin. Miten? No joo. Se on aina kiva kuunnella muita. Siis oikeesti mä sanon tunne, että niin joo, mä en ajatellutkaan noin. Että miten sä osasitkin sanoa sen noin jotenkin hienosti? Mun mielestä se oli hieno tarina siitä Reemun syntymästä. Sitä mä en olekaan kuullut. Niin, joo. Että sen henki jotenkin tuli sen biisin aikana. Se oli musta ihan hieno tarina. Niin. Hieno kokemus. Niin. Se on aika intiimi tietenkin kertoo omista epidurista.